Okei, Jari. Nyt ollaan jo viimeisellä viikolla. Loppu häämättää. Mitkäs fiilikset? Ihan hyvät. Mä ainakin ootan innolla, että pääsee vetää jäähallille. Ei oikein mitään. Ihan kiva tätä sikäli, että pääsee pois tästä yleisestä ruumiinsa. Pääsee tekemään sitä duunia, mitä haluaa tehdä. Luultavasti ja toivottavasti. Luuletko, että tämä ruljanssi helpottaa tästä viimeisen finaalin jälkeen? Ei se varmaan tulee ajallisesti helpota, mutta se helpottaa se, tai se, siitä tulee erilaista. Siitä tulee enemmän sitä itse asian tekemistä, eikä sellaista yleistä muukuttamista. Miten lähellä toi voitto nyt tuntuu olevan? Ihan yhtä lähellä kuin Annallakin. Sanotaan näin, että se on muutaman päivän päässä. Eli siis mulle, oikeastaan jos totta puhutaan, niin voitto on ollut jo monia viikkoja sitten. Mulla ei ole oikeastaan mitään muuta väliä ollut tässä juuri missään vaiheessa kuin se, että mä pääsin tekemään sitä asiaa, mitä mä rakastan. Ja se on pääasia ja se on se ainut asia, mitä mä toivoin, että tää tuo. Ja mä uskon, että sitä kyllä pääsee tekemään. Mikä sun tavoite on tohon vikaan finaaliin? Mitä sä haluut ihmisille vielä näyttää? Tai? Mä haluaisin antaa sellaisen hyvän yleiskuvan ja haluan tehdä kaikkeni niin kuin olen tehnyt tähänkin mennessä. Mä haluan vaan, että siellä on hyvä show yleisesti ottaen, eikä pelkästään mulla, vaan myös Annalta ja näin pois. Te vedätte 4 biisiä vikasfinaalissa. Mm. Onko kova duuni opetella ne? Onhan se, kun on ehkä vähän uusiakin biisejä. Kyllä se vähän tietysti. Silleen, että kun on vetänyt aika sellaisia yleisesti ottaen tuttuja biisejä kuitenkin tähän mennessä. Viime viikolla nyt ei ollut niin tuttuja, mutta mä oon niin kuin normaalisti. En mä usko, että se mikään ongelma on. Millä tavalla sä harjoittelet? Mä oikeastaan vaan kuuntelen biisiä silloin tällöin ja yritän pyöritellä niitä sanoja päässä. Tietysti jotenkin mulle tosi tärkeää se, että mä muistan sen melodian ja biisin rakenteen. Onks flunssa yhtään hellittänyt viime viikosta? No ei vielä hirveästi. Ehkä se tässä kerkee ennen perjantaa hellittää. Mitkä on sun mielestä sun vahvuudet tohon finaaliin? No näistä puhutaan nyt koko ajan, vaikka niin kuin mä oon sanonut, että kun sillä ei niin kuin ole niin väliä, että mitkä on vahvuudet, mitkä on heikkoudet, kun ei tässä kumpikaan taistella ketään muuta kuin itseään vastaan. Mut en tiedä, ehkä sitten jos nyt täytyy jotain sanoa, niin sanotaan, että kun mietitään mua ja Annaa, niin ehkä mulla on vähän enemmän kokemusta, niin kuin elämän kokemusta ja musiikin kanssa kokemusta ja muutakin ehkä vähän sellainen rauhallisempi, rennompi fiilis. Anna on nuori ja Anna jännittää tosi paljon. Mut se ei missään tapauksessa huono asia, että jännittää, mutta kun se menee Annalla, se menee vähän sellaiseen liialliseen jännitykseen. Sen takia mä oon yrittänyt joka kerta sitä jeesaa siellä päkkärillä, että se vähän rauhoittuu. Muutakin yrittänyt jeesaa aina kaikissa biiseissä. No onko se helpottavaa ajatella, että tämä niinku pian päättyy vai onko se haikeeta? Haluaisiko, että tämä niinku jatkuisi? Se on molempia. Totta kai on vähän haikea niinku olla sikäli ollut koko ajan, kun porukkaa tippuu. Että kun meillä on ollut tosi hyvä ryhmähenkeä. Tosi hyviä tyyppejä kaikki. Mutta sitten taas toisaalta niin mulla on kyllä tosi hyvä fiilis siitä, että mua kiinnostaa päästä tekemään sitä levyä ja keikkailemaan. Niin, että niinku tää tällainen, just tää yleinen hälinä
tälle minuuttiaikataulu, että se, se niin kuin poistuu. Et, koska mä tiedän sen, että skeikkaileminen tulee olemaan aika pitkälti sitä, että nukut nysässä ja sitten herätetään, että hei, me ollaan perillä. Sitten vedetään keikkaa ja pidetään hauskaa ja näin poispäin. Sitten sen jälkeen mennään takaisin sinne dösään nukkumaan ja seuraavaan paikkaan. Se on sitä, että maisemat vaihtuu, mutta homma pysyy tavallaan saman. Se on mun mielestä hienoa. Okei. Kiitos, Ari. Jäädään odottaa finaalia mielenkiinnolla. Jees.